le aziende che vogliono investire non possono fermarsi mai, devono continuare a sviluppare. Yritykset, jotka haluavat investoida, eivät voi koskaan pysähtyä. Niiden on jatkettava tuotekehitystä. Kun seuraa Merkuri Marinea, aika ei käy pitkäksi. Se on viimeisen 10 vuoden aikana investoinut 800 miljoonaa dollaria tuotteidensa parantamiseen ja tuotantolaitostensa laajentamiseen. Se on viime aikoina esitellyt niin monta moottoria ja lisävarustetta, että kaikkia on mahdoton kokeilla. Mutta emme voineet jättää testaamatta uutta 300 hevosvoiman V8 moottoria. Se on ainoa näin tehokas 8-sylinterinen perämoottori. Siinä on 4,6 litran terminen yksikkö. Sama yksikkö oli 3,4 litraisena 225 hevosvoiman moottorissa. Tässä on kuitenkin 2 nokkaa enemmän. Olette varmaan huomanneet, että sylinterejä on enemmän ja sylinteritilavuus on normaalia suurempi. Se voisi olla ongelma, koska mitä suurempi moottori on, sitä enemmän se painaa. Mutta tästä perämoottorista on, ihme kyllä, onnistuttu tekemään muita kevyempi. Suuresta sylinteritilavuudesta on se etu, että korkeampi vääntö on helpompi saavuttaa, mikä parantaa luotettavuutta ja kestävyyttä. Jos moottori onnistuu helposti tuottamaan näin suuren hevosvoiman, sitä ei tarvitse puristaa. Kaksi lukua. Melko matala puristussuhde ja melko lyhyt männän väli. Jos mäntä liikkuu vähän sylinterin sisällä, kierrosnopeus on pienempi ja siihen kohdistuu vähemmän kuormitusta. No, jätetään tekninen hifistely ja nautitaan sen sijaan ajosta 2-8-sylinterisellä moottorilla. Takana on yhteensä 16 sylinteriä. Kaikki tämä teho on asennettu Nuova Jolin rakentamaan Prince 30-mallin kumiveneeseen, jonka pituus on 9 metriä ja 30 senttiä, leveys 3 metriä ja 20 senttiä ja kuivapaino 1800 kiloa. Aloitetaan testi. Annetaan veneen pysähtyä ja sitten yhtäkkiä täydet tehot päälle. Näin! 30, 35, 40, 45. Kylläpä nytkähti! Mikä liito! Oletteko koskaan ajaneet 8-sylinterisellä moottorilla varustettua autoa? Tässä niitä on 2! Tiedättekö mitä se tarkoittaa? Että hevosvoimaa on paljon, mutta se ajo on pehmeää. C'è un altro svantaggio che riguarda i motori di grande cilindrata ed è il loro consumo. Suurisylinterisissä moottoreissa on yksi miinus ja se on kulutus. Mitä suurempi sylinteritilavuus, sitä suuremmat polttokammiot ja sitä enemmän bensiiniä pitää ruiskuttaa niiden täyttämiseksi. Tarkistetaanpa heti, onko asia näin. Nostetaan ajonopeus 4500 kierrokseen minuutissa. Tätä hevosvoimaa on hieman vaikea hallita. Tästä vivusta voin muuttaa kierrosnopeutta, tehoa ja nopeutta. Nyt onnistuin löytämään haluamani kierrosnopeuden, 4500 kierrosta minuutissa. Annan vähän trimmiä, jotta saan rungon tasapainoon. Ja katsotaan. Nopeus 42 solmua, kulutus yhteensä 86 litraa tunnissa, 43 litraa tunnissa moottoria kohti. 42 solmussa kierrosnopeuden ollessa 4500. Ei, tämä moottori ei kuluta muita moottoreita enemmän. Se kuluttaa vähemmän. Imu on luonnollinen, ei ahdettu, mutta vene liitää kuin ohjus. Tämän mahdollistavat osaltaan 4 nokka-akselia, 2 sylinterin kantta kohti ja luonnollisesti 4 venttiiliä sylinteriä kohti. Vääntöä on niin paljon, että pienennyskerroin on hyvin pitkä. 1,75. Se on nopean ajon kerroin.
5000 kierrosta minuutissa, 5200, 47 solmua, 130 litraa, mutta mitä nyt tapahtuu? Katsokaa mitä nyt tapahtuu. Nopeus on edelleen vajaat 47 solmua, 46,9, mutta kulutus on laskenut, se on nyt 124 litraa tunnissa. Automaattinen järjestelmä sopeuttaa kartoituksen polttoaineen säästämiseksi, koska kiihdyttämiseen tarvitaan bensiiniä, mutta saman nopeuden ylläpitämiseen riittää vähempikin. Sähköinen järjestelmä havaitsee tämän ja laskee stoikiometristä seossuhdetta, enemmän ilmaa ja vähemmän bensiiniä. On selvää, että jos haluamme mennä lujaa, pitää painaa vipua ja nostaa trimmiä. 6000 kierrosta minuutissa, noin 55 solmua, kulutus 180 litraa tunnissa. Tuuli on aika kova. Tekin varmaan tunnette sen, joten en voi nostaa enää trimmiä. Haluaisin mennä vielä kovempaa. Mitä muuta suurelta moottorilta voi odottaa? Upea kiihdytys, mahtava nopeus. Merkuri takaa vauhdin hurman.